Noin, sitten tehdään ohjelma. Se voi tehdä koneella tai se voi olla valmiinakin. Että mitä monimuotoisempi kappale on, niin sitä enemmän se tulee suunnittelusta. Mutta näitä kaikkea täällä harjoitellaan, niin opetaan konetta käyttää ja tekemään ensin helppoja töitä ja sitten aika vaativiakin töitä. Sitten se vielä ruunataan siellä työssä oppimisessa, eli päästään sinne yrityksiin tekemään heidän oikeita töitään. Niin sitten siitä tulee sellainen ammattilainen pikkuhiljaa, vuosien saatossa toki.